Morjes! Mä näytän nyt, miten meidän alustalla oikein pääsee alkuun. Ekan kerran, kun sä tuut tänne kirjautumaan sisään, sä voit tallentaa sun yrityksen tiedot tänne käyttäjätilin alle. Markkinapaikasta sä pystyt selaamaan kaikkia vapaana olevia tarjouspyyntöjä. Kun semmonen sopiva löytyy sun kohdalle, siinä on yleensä vähän tietoa, joku kuva, ja sä pystyt siihen asettaa sun alustavan hinnan, laittaa vähän tietoa itsestäsi tai laittaa lyhyen viestin, missä kerrot, milloin sulle sopisi tulla sinne hommiin sitten. Ja kun yhteydenotto on valmis, sä pystyt lähettämään se asiakkaalle suoraan painamalla jätä tarjouksesi. Asiakkaalle tästä tulee välittömästi ilmoitus ja hän pääsee sen katsomaan omalta tililtään ja sitten hyväksymään sen. Ja kun työstä ollaan päästy yhteisymmärrykseen, tehdään vielä virallinen sopimus, jonka pystyy helposti ja kätevästi täydentämään alustalle ja lähettää asiakkaalle. Sopimus tulee asiakkaan päässä samaan paikkaan, hän näkee sen ilmoituksissa, hän pääsee sen esikatselemaan, tarkastamaan ja sen jälkeen hyväksymään. Alustalla pystyt myös luomaan helposti markkinapaikan ulkopuolelta tuleville asiakkaille tarjouksia. Pystyt tallentamaan kätevästi monia erilaisia tarjouspohjia. Pystyt luomaan laskun, lähettämään sen. Pystyt tekemään helposti raportin esimerkiksi taloyhtiön päättäjille. Ja projektimoduulissa pystyt helposti hallita isompia urakoita ja rakentamiskokonaisuuksia, joihin voit lisätä omat työntekijät tai vaikkapa alihankkijat resurssit osiosta. Kaikki nämä työkalut löydät siis samasta paikasta ja samaan hintaan.